Eli kasvot on koko ajan purjevedessä kohti. Ja pieni etunoja, näin kädet tähän levällä, koska ne ranteet voi olla nyt siellä. No ei, ne on ihan hyvin itse. Sitten vähän enemmän etunoju, niin ei niska palaa. Okei, sit valellaan kasvot sinne. Litra 95 ja mä annan ohjeita, eli hitaasti liikut, silleen niinku 40 sekkaa ainakin sitä paloaikaa. Noin. Okei. Meetkö jo? No, vähän enemmän etunojaa. Hyvä. Hitaasti. Voit siinä, pysähdy siihen. Tuuli pysyy hyvin. Meetkö? Ei kiirettä, eihän vielä polta. Ei kiirettä. Hyvä, just noin. Ai. No niin, vähän voit lähteä eteenpäin liikkuu, kun se... Voit taskaa se siihen. Tää rauhas palaa. Lämpeneekö? Ei vielä. Hyvä. Nyt lämpenee. Okei, sit menet sinne reunalle ja hyppäät, ponnistat sinne pitkälle. Sit saa mennä. Pitkä hyppy siitä. Alright. Ja tästä pääset eteenpäin. Palaatko me vielä? Et kaikki ok. Oot sammunut jo. Tää on niin raskas. No niin. Eihän tää ollut niin kylmä. No niin. Siis se oli se, mitä mä pelkäsin ennen. Joo. Täytyy selkeä tästä. Eihän hävisi kokonaan tää valo kokonaan. Aha. Tää on enemmän yleisölaji jossain määrin. Niin. Okei, mennään tänne, puetaan nopsaa pois ennen kuin alkaa viimeinen. Okei, no nyt mä painan. Noin.